Heidi valitsi kokattavaksenne ranskalaista appelsiiniankkaa. Hannan annos löi meidät ällikällä. Tervetuloa ensimmäiseen painetehtävään. Oi ei, toivottavasti me söisi myös tätä. Vähän huonolta näyttää. Mä vaan ajattelin, että nyt pitää saada lautaselle jotain, että mä en luovuta. Mun tarina tässä keittiössä on tässä. Ois tää voinut vielä kokata. Niin valitettavasti mä en voi tästä ihan muuta sanoa kuin, että tää on surullinen tapaus. Mia, valitettavasti sun MasterChef-matka päättyy tähän. Tervetuloa kilpailijat. Teitä on nyt vähän yllättäen 2 vähemmän kuin aikaisemmin. Mian MasterChef-kilpailu päättyi ja Sami puolestaan luopui paikastaan. Kuten huomaatte, niin meitä on täällä enemmän kuin tavallisesti. Toivotetaan tervetulleeksi Karja-Leena Koivulehto. Kiitoksia. Meidän puolesta ja kiitos. Päivän teemana ovat luonnonantimet, joista Kari paljastaa nyt vähän lisää. Ole hyvä, Kari. Kiitos. Tosiaan täällä meillä on tämän päivän teema hunaja ja mehiläiset. Tulkaa vähän tänne lähemmäs katsomaan, niin näette tarkemmin, mistä on kysymys. Nää ei pistä tässä, ne on lasin takana piilossa. Karja-Leena on tuonut siis suomalaisiin ruokapöytiin hunajaa maailman joka kolkasta. Lisäksi Kari opettaa Helsingin yliopistossa mehiläisten hoitoa ja hän on Euroopan hunajayhdistyksen presidentti, eikö niin? Kyllä. Tai Euroopan komission. Komission. Näin. Leena, onko sun mielestä ihmisillä oikeanlaista tietoa hunajasta? No ei todellakaan, että suomalainen hunaja on tosi hyvää hunajaa, mutta yleensä kiteistä. Ja se on aiheuttanut sen, että sitä käytetään tosi vähän ruoanlaitossa. Ja sen takia Karin kanssa, kun me reissattiin ympäri maailmaa, me haluttiin tuoda suomalaisiin ruokapöytiin juokseva hunaja ja mahdollisimman monenlaista erilaista hunajaa, erilaisia makuja. No niin, paljastetaan meidän kilpailijoille, kuinka monia erilaisia hunajia sitä löytyykään. Täällä on ensimmäisenä lehmushunajaa, akaasian kukkahunajaa ja appelsiinikukkahunajaa. Ne on niin kuin lajihunajia. Ja ne on taas tietyltä alueelta kerättyä hunajaa. Että toi on vaikka niin kuin Meksikon vuoristosta 1500 kilometrin korkeudesta kerättyä hunajaa. Sitten on monikukkahunajia. Ja se on niin kuin sitten tuhansien kukkien hunajaa. Hunajan maku erottuu parhaiten luonnonjukurtin kanssa. Tässä on nyt 3 erilaista hunajaa laitettu näihin luonnonjukurtteihin. Olkaa hyvä ja maistakaa. Jotkut niistä on vähän maukkaampia, jotkut on vähän miedompia ja riippuu ihan mistä itse tykkää. Siinähän nyt oli teillä sitten Meksikon vuoristohunajaa, Italian metsähunajaa ja appelsiinikukkahunajaa Espanjasta. Mitä oikein piditte niistä? Tosi hyviä. Tuossa oli jännää yrkkisyyttä tuossa italialaisessa kyllä joukossa. Kyllä paljon nyansseja on, mutta niitä on aika vaikea erotella ihan tuossa hetkessä. Se on ihan totta, että se vaatii oikeastaan niistä ihan niin kuin viineissäkin, niin sä maistat niitä hitaasti. Kari, sä oot kirjoittanut palkitun kirjan, missä on 10 erilaisia hunajareseptejä.
Joo, mä oon tuossa vuosikymmeniä kerännyt aina hunajareseptejä, kun olen mehiläisiä, on ollut kauan. Ja sitten tehtiin siitä hunajakirja, kerättiin siitä ne reseptit ja sitten osa kirjasta on ihan mehiläis- ja hunajatietoutta. Eikö se ole niin, että hunajaa tavallaan käyttää aika liian vähän pääruokia? Oletko sitä mieltä? Aivan liian vähän. Jos meidän keskikulutus Suomessa on joku sellainen 200 grammaa vuodessa per henki, niin eihän se ole mitään, kun joku saksalainen kuluttaa 2-3 kiloa. Tässä tulikin vähän vinkkiä teidän tulevasta tehtävästänne. Haluaisitte sitä antaa vielä jonkun napakan neuvon meidän kilpailijoille? Hartain toiveeni tosiaan olisi, että ihmiset käyttäisi mahdollisimman paljon hunajaa erilaisissa paikoissa, nimenomaan ruoanlaitossa. Mä sanoisin niin, että kun muistaa, että käyttää hunajaa kuin maustetta eikä niin kuin makeuttajaa, niin silloin on tosi pitkällä jo. Kiitoksia, että pääsitte tulemaan, Karja-Leena. Kiitos. Kilpailijat, teillä on seuraavassa tehtävässä tuntia 15 minuuttia aikaa valmistaa annos, josta on tultava läpi se hunajan maku. Ja tämä valmistamanne annos voi olla alkuruoka, pääruoka tai jälkiruoka. Rajana on ainoastaan teidän oma mielikuvitus. Tämän tehtävän 5 parasta pääsee suoraan jatkoon. Ruokavarasto on auki ensimmäiset 5 minuuttia, jonka jälkeen se sulkeutuu. Tehtävä alkaa nyt. Päivän tehtävä on mun mielestä oikein mukava, että pääsee kerrankin laittamaan vähän sellaista ruokaa, mitä tykkää kotonakin tehdä. Siikaa paistelen pannulla ja siihen teen sitten uunijuureksia ja sitten tuota kermakastiketta. No tänään olisi tarkoitus tehdä tollanen piirakka. Saksanpähkinäpiirakka ja siihen jäätelöä. Possun pataa tulossa tällä hetkellä. Tosiaan possu kamppasipukkaa. Tästä lähtee kohta. Kokeillaan vähän. Se on ihan hyvä. Lähtee tulemaan pannulla. Hunaja ei niin kovin päivittäinen tuttu, että mä en ole suuri makeiden ystävä. Mä aion tänään käyttää hunajaa tälleen aika klassisesti. Tulee juureksia ja siihen tulee sitten hunajaa, uunissa pahdettuja punajuuria. Mun mielestä on kiva välillä tehdä ihan pääruokaakin, jossa on sitä makeutta. Sitten tulee possua. Se on tuolla nyt konfikypsennyksessä. Lisäksi tulee tommosia hunajaisia pähkinöitä ja ehkä vielä jotain juureslastua tai chipsiä. Ja jos aika riittää, niin pyöräytän pikaisen jälkeen. Nyt ollaan ehdottomasti vähän heikolla jäillä. En tunne hunajaa riittävän hyvin. Et nyt lähdetään aika rohkeasti mukaan vaan ja toivotaan parasta. Aloitettiin todellakin ehkä noin 5 vuotta sitten tekemään näitä ruokablogeja mun miehen kanssa ihan pikkukameroilla. Ja se on ollut ihan mielettömän hauskaa olla kameran edessä. Tänään syödään blogivideoita, ollaan varmaan tehty ehkä noin 30 kappaletta, mutta jokaisen pikkutytön unelma saada juontaa oma ruokaohjelma. Ja on munkin, totta kai. Nyt mä oon aika tyytyväinen. Mahtavaa. Joo. Kiitti. Niin, mitä enemmän saa kokata, niin sen iloisempi mäkin oon ja parempi vaimo ja äiti. Nyt tällä hetkellä höyrytetään näitä ihania sydänsimpukoita. Tämä blogi on pääasiallisesti rakkausruokaan. Ja sitten Klaus on saanut treenata myöskin sitten kameran käyttöä. Ja sitten kaikki kaverit on saanut tulla mukaan syömään, koska mä haluan aina jakaa tätä fiilistä siinä, kun laitetaan ruokaa ja sitten kun nautitaan siitä. Et se blogi on tuonut yhteen aika monta mukavaa iltaa. Täältä tulee ruokaa. Masterchefin mä lähdin mukaan ihan toivomuksena siitä, että mä saisin tästä kokopäiväistä työtä tästä ruoanlaitosta. Nyt syödään, pidetään hauskaa ja nautitaan. Kilpailija on hauska ja positiivinen ja äänekäs, vähän sottainen ja mä otan haasteet vastaan, kiitos. Onko siellä tullut jätskipohja vai? Kyllä. Okei, eli jälkkärin muodossa haluat tarjoa hunajaa? Joo, se on makeaa ja ihanaa ja mä rakastan jäätelöä ja mun mielestä hunaja toimii siinä hyvin. Okei. Kokeilen ehtiä vähän marenkia laittaa siihen mukaan ja sitten vielä tulee tällainen makea kastike. Okei, aika vähän lähit liikenteeseen. Joo, mutta hunaja ei tarvitse niin paljon. Mä haluan, että se niinku maistuu. Okei, joo. Mitä aiot tehdä?
Mä meinaan tehdä jonkunlaisia wonton räppäreitä. Mä en ole ihan varma, että mä testaan vielä, että pystyykö mä höyrystämään osan. Että mä tekisin vähän sellainen kuin nepalainen momotyylinen, mutta mä katson, miten toi toimii toi taikina, ja mä testaan ensin sitä. All right, mutta näyttää siltä, että sä et ainakaan mene helpoimman kautta. En todellakaan. Yksi ja sama hunaja vai monta eri hunajaa? Mä käytän nimenomaan aasialaista hunajaa. Aivan. Ja se on siinä vinaigrette niin kuin pääroolissa ja sitten se on myös siinä proteins, joka tulee sinne momojen tai kevätkääryleiden sisään. Katsotaan kumpi käy. Samuel, yes. Pidä huolta, että sä onnistut. Mä koitan. Mä oon 3 lapsen isä. Mä oon 3 pientä poikaa ja tykkään siitä elämästä ja hirveästi tykkään isänä olemisesta. Olen syntynyt Bangkokissa Thaimaassa, asunut siellä yläasteikäiseksi asti, jonka jälkeen on palannut Suomeen ja sitten aloitin opiskelut, siis yliopisto-opiskelut Kaliforniassa ja taloustieteitä ja jatkoin sitä sitten Englannissa. Joo, tässä on näitä mun muistoja ja harrastuksia kanssa, että kuplavokkari. Vanhan Mustangin rekisterikilpi sieltä Kalifornian ajoilta. Se on ainoa, mitä on jäänyt mukaan sieltä matkasta. Ja sitten siinä vaiheessa, kun tulin takaisin Suomeen, niin mä alkoi kiinnostaa humanistiset aineet, joten opiskelin sitten vielä teologiaa. Ja teologiamaisteri ja sitten on siihen päälle vielä filosofian maisteri. No mun mielestä yksi asia, mikä on kauhean mielenkiintoista ruuassa, on, että se on tavallaan ikkuna kulttuuriin. Hirveän paljon toi aasialainen ruokakin on tosi lähellä sydäntä ja rakastaa. Et en tiedä oikein, että kumpaan suuntaan lähtisi menemään, jos perustaisi jonkunnäköisen ravintolan. Tänään tuskin voittaa MasterChefia, mutta tää on silti tosi hyvä. Hei hyvät kilpailijat, puoli tuntia aikaa jäljellä. Nyt täytyy ainakin ideat olla aika kypsessä vaiheessa. Tää on nyt 4. kerta, kun mä ikinä edes teen jäätelöä. Viimeksi oli se 3. Mutta tulee siitä parasta. Mä keksin siihen jonkun jipon. Toivottavasti tästä ei nyt tullut vaan jälkkäriosuus mulle, kun mä kyllä oon suunnitellut, että toi pääruoka on se ykkösjuttu. Mä sattumoisin poltin mun marengit. Joo, siis tää kilpailu on tosi kova. Tää on ihan älyttömän raskasta. No tää meni mönkään. Sitten seuraava. Kilpailijat enää 10 minuuttia aikaan. Oho. Äkkiä uudet. Miten mä tekisin nää? Okei. No hätä. Onko sulla mitään varasuunnitelmaa? On. Täältä on just kaikki keinot tulossa. Äkkiä, miten tässä mulla on aikaa 7 minuuttia. Joo, toivotaan parasta. Mitä sun jätskille kävi? Se on kans täällä hellan vieressä. Se on vähän turhan kuuma. No, okei, mutta et sä luotat vielä siihen, että sä saat sen lautaselle? Ei, se ei tule lautaselle, mutta mulla on nämä ompupiirakat. Hei, joo. Mä toivon todella paljon onnea sulle. Sulla näyttää hurjalta. Kiitos. Totta kai mä toivon, että tää on tämän päivän vakuuttavin annos. Eihän tänne turhaa olla tultu huvikseen kokkailemaan. Ainakin siinä Miro mun naapurissa vaikutti onnistuneen annoksessaan erinomaisen hyvin. Mulla oli tosi hikiset paikat, mutta mulle tuli ainakin jätskiä. Viisi, 4, 3, 2, 1, aika! Yes! Miro, ole hyvä. Joo, mä oon lähtenyt lähestyä tätä hunajatehtävää
aasialaisesta näkökulmasta. Mä tein tämmöisen aasialaisen maistelulautasen. No mitä hunajaa sä käytit? Mä käytin italialaista sen ihan yrttisyyden takia. Mä ajattelin, että se toimisi tähän hyvin. Vaikka sä olit siellä Aasiassa? Kyllä, mutta joskus pitää vähän miksata. Joo. Pakko sanoa heti alkuun, Miro, että ihan superhyvän näköinen annos oikein niin kuin kutsuu syömään ja selkeästi aseteltu tuohon just sellaista, mitä on haettu. Eikä pelkästään ulkonäky, maku löytyy. Possu on erittäin tarkkaasti kypsytetty, kastike on hyvän makuinen. Kamposimukon salaatti olisi kaivannut vähän enemmän potkua vielä. Ja sama niin kuin tuohon simpukkaan myöskin, niin sä oot tehnyt tuollaisen hyvän kastikkeen, niin ihan rohkeasti laita sitä. Vaikka koko toi kuori olisi ollut täysin kastiketta, niin se olisi ollut upeata. Jenni, sun essusta ainakin näkee, että tänään on touhuttu keittiössä ja paljon. Mitä hunajaa sä käytit? Mä käytin sitä meksikolaista. Aha, onko tämä jollain tavalla meksikolainen annos? Ei, se oli tosi semmoinen makea ja mulla jäi siitä hyvää maku suuhun. Voi Jenni, kuule. Tää on kyllä mun mielestä vähän niin kuin bensisruokaa suorastaan. Selvä. Siihen sä oot nyt vähän väkisin sit laittanut hunajaa mukaan. Önkään meni bensisruokaa. Mun tavoite tässä tehtävässä on päästä sinne yläparvelle. Kalassa tosi hyvä kypsyys, ihan nappi. Ja myöskin kaikissa näissä muissa lisäkkeissä on erittäin hyvät kypsyydet. Ja maku löytyy. Musta on erittäin onnistunut tää sipulilisake tästä. Se on myöskin suun tuntumaa semmoista rapsakkuusta, mikä komppaa hyvin tätä kalaa. Ja löytyy sitä hunajan makua myöskin. Käytin aasialaista hunajaa. Käytin sitä 3 kertaa. Ja mun mielestä siellä tulee kaikista osista se metsähunajan semmoinen villimaku läpi. Mun mielestä. Tää salatti vaatisi semmoisen rapsakkuuden. Tää on liian lötköä tää. Pystyn tästä maistamaan sen sun päämäärän, mutta sä oot ehkä jäänyt vähän edelliselle pysäkille sit kuitenkin. Sä et ehkä päässyt päättärille. Nyt on mättö aika siistin näköisesti lautasella. Toivon mukaan. Se on vasta näköisyys. Eli jenkkeihin mennään. Jenkkeihin mennään syvään etelään. Tää on todella hyvää. Onks polenta myös syvää etelään? No, se on kun riittävää etelään mennä, niin siellä tulee kohta Meksiko vastaan. Aivan. Sekin on rapea ja se on hyvin usein jotain muuta. Ja tässä on tosi hyvä makumaailma. Meiltä oli kai 3, jotka teki jäätelöä, mä luulen. Että onhan siinä oma riskinsä. Pitää vaan luottaa itteensä, että voit tehdä parempaa. Siinä on hunajajäätelöä ja mä oon käyttänyt sitä appelsiinikukkahunajaa. Joo, kyllä mä sieltä hunajan maistan. Jätski ja keksi on erittäin hyviä. Toi mascarpone tuolla alla, niin se ei toimi vaan mun suussa. Se jää jotenkin olemattomaksi. Minun makuun se on ylimakea. Et kun sitä hunajaa on nyt sit niinku joka puolella, niin... Joo. Miten sä oot valmistanut meille ja mitä hunajaa käyttänyt? Mä olen käyttänyt kaikissa kuumennetuissa ruuissa luomuhunajaa ja sitten yhdessä komponentissa, joka jäi sitten kypsentämättä, niin tätä Italian metsähunajaa. Tästä tulee vähän semmoinen vaikutelma, että nyt kun tää oli hunajatehtävä, niin sä oot niinku pakottanut sen hunajan tänne mukaan. Tässä on ollut parempi ilman sitä hunajaa ja sehän ei ole tietenkään kauhean hyvä juttu. Mikä hunaja sulla oli? Me käytin sitä Meksikon vuoristohunajaa ja sitten sitruunahunajaa. Tää ei nyt ainakaan ole ylimakea. Mutta en mä tiedä, onko se hyvä vai huono juttu. Mä katson, kun sä teet tätä taikinaa. Mä ajattelin, että teet sä kalakukkoa vai mitä sä teet siellä. Tää on ihan liian paksu. Kiitos.
Mitä hunajaa sä käytit? Appelsiinikukkahunajaa. Mä tein semmoisen keron kukkasia, käytiin syötäviä kukkasia ja siihen antaa väriä ja muistutuksena siinä, mistä se hunaja oikeasti tulee. Tosi kiva idea, kun olet ottanut ruoanlaittoon mukaan tuon visuaalisen puolen ja sen ideologian. Possu ja kampasimpukan maut sekä kypsyydet on ihan loistavia. Vihannesrösti sen sijaan, niin voisi melkein sanoa, että se on kasa vihanneksia, mitkä on mennyt vähän yli. Se voi olla ihan hyvä, tai sitten sieltä voi tulla kommenttia, että se on vähän tylsä ja tavanomainen. Mä toivoisin, että se olisi riittävän hyvä, että pääsee varvelle. Aika klassikkoelementit, punajuuren ja pähkinän yhdistäminen ja tykkään erittäin paljon. Hunajaa on osattu käyttää tosi monimuotoisesti. Mulla oli tuossa koko hommassani 3 eri hunajaa. Oikein raikasta ja jälkiruoka. Tää, että sä oot käyttänyt sen jogurtin, sulle neuvottiin, että hei, se toimii. Sä oot aina, joka älys käyttää sitä, se todellakin toimii tämän kanssa. Tämän päivän voittaja otti hunajan hienosti haltuun. Annos oli hienostunut ja siinä maistui hunaja, mutta ei ilmiselvällä tavalla. Janne ja Hanna, te valmistitte päivän parhaat annokset. Voittaja saa edun seuraavaan tehtävään sekä 2 hengen illalliskorttiin ravintola Savoihin, jossa on omia mehiläispesiä ja sitä kautta hunajan tuotantoa. Onneksi olkoon Hanna. Tuntuu näin hyvältä. Ole hyvä. Onneksi olkoon. Kiitos. Mulla on käynyt tuuritehtävien kanssa. Tehtävät on ollut semmoisia, että ne on sopinut mulle ja mä oon saanut niistä inspiraation tehdä hyviä ruokia. Noin muuten siellä joukossa oli hyvin erilaisia annoksia ja kaikki eivät suoriutuneet aivan yhtä hyvin. Lotten, Paula, Samuel, Heidi ja Jenni. Te 5 olette painetehtävässä. Tämä on selviytymistehtävä. Tänään tehdään parhaamme ja katsotaan, mihin se riittää. Emme ole valmiiksi lähdössä. Aina pitää taistella loppuun saakka. Kilpailijat, teitä odottaa painetehtävä, joka jatkaa luontolinjalla. Toivotetaan siis tervetulleeksi villiruoka-asiantuntija Virpi Petäjämäki. Virpi, sä oot tuonut mukanas tonne aikamoisen määrän erilaisia villivihanneksia. Kerro vähän niistä ja minkä kanssa niitä voi käyttää, miten niitä voi käyttää. No sinne toin aivan perusnokkosta. Ja sitten joka paikan riesaa vuohenputkea sekä vähän ehkä vieraampaa siankärsämöä. Ja sitten tämmöistä ehkä tutumpaa puutarhakasvia kuin mustaherukan lehtiä, mitkä on oikein maukkaita ja voi käyttää myöskin villivihanneksena. Ja sitten on kuivattuja tuotteita, siellä on voikukkaa ja sitten on pihasaunioita. Mutta miten sä keksit sitten ruveta käyttää näitä villikasveja sun keittiössä? Se on puhdasta, ilmasta ruokaa ja se on paljon maukkaampaa. Tavallinen lehtisalaatti ei maistu enää vuohenputken jälkeen yhtään millekään. Kilpailijat, olkaa hyvä, tulkaa maistamaan. Siinä on paistettua siikaa ja vihermuussia, missä on 3 villivihannesta ja 5 muuta ainesosaa. Tuoksuu mielenkiintoiselle. Pystyykö kukaan teistä nimeämään noita kaikkia 8 ainesosaa, joita tuossa muusissa on käytetty? Ei pysty. Ei mitään hajua. Heti kun mä maistoin, niin mulla tuli just se semmoinen ihan märän vastaleikatun normikan tuoksu. Harmittaa, että ei ole käyttänyt takapihan yrttejä tai kuunnellut, kun äiti on selittänyt kasveista jotain. Tässä annoksessa oli käytetty villivihanneksina nokkosta, vuohenputkea ja siankärsämöä.
sekä tuon siian päällä oli pihasaunioita. Tehtävänänne on kokata villiruoka-annos ja siinä saatte käyttää hyödyksenne noita toripöydän antimia. Tarjolla on kuitenkin aika rajoitetusti noita raaka-aineita, joten kannattaa tehdä nopeita päätöksiä. Teillä on tunti kokkausaikaa. Ja aika alkaa nyt. Siis oikeesti mä oon tosi innoissaan tästä tehtävästä, koska tää on jännää. Nyt saa laittaa oikeesti sellaista ruokaa, mitä ei ole ikinä ennen tehnyt. Mua askarruttaa se, että ne käyttää nyt sellaisia makuja ja juttuja, mitä ne ei tunne. Mitä sä luulet, että osuuks ne kohdalleen? Voi osua, jos ne maistaa niin kuin etukäteen, että vähän niin kuin osaa mätsätä sitä, että mikä sopii minkäkin kanssa yhteen. Ja... Mun mielestä se on niin kuin kiva lähestyminen tavallaan uuteen raaka-aineeseen, että maistelee ja ajattelee, että okei, tää on lakritsimainen, tätä ei saa laittaa liikaa, tää on neutraalimpi, tätä muualla laittaa paljon. Tässä on just, että näissä on tarpeeksi voimakas maku, jolloin saadaankin. Mä saan tästä sitten vähän tolle lihalle marinaadia ja sitten katsotaan. Ja tää on mun lapsuuden superherkku. Niin muistan, kun oltiin metsäretkellä äiti ja isän kanssa, niin näitä sieltä sitten, kun kyllästyttiin poimimaan mustikoita. Niin... Mulla oli tänään aika rauhallinen meininki keittiössä. Mä keskityin tietyt jutut, että nyt on pakko onnistua, ettei käy kuin siinä edellisessä tehtävässä. Miten käytätkö paljon villiyrittäjiä omassa kokkaamisessa? Mä en ole ikinä käyttänyt. Mun on ollut suunnitteilla nokkosten käyttö ja tää on tosi hienoa, että pääsee nyt kokeilemaan. Mun suunnitelmana olisi tehdä kantarellipastaa. Onko tämmönen pastataikina sun hanskassa ollut aikaisemmin? Siis minun jännittää toi pastakone, koska me on tehnyt aina käsin. Kuule, tee käsin. Ei kannata käyttää konetta, jos on aina tehnyt käsin. Mitä sulla on siinä? Se on vihreätä? Me laitoin sinne nokkosta. Villiruoka ei todellakaan ole tuttua mulle ollenkaan, että en ole ennen edes syönyt sitä. Mitä sä meinaat nämä villiyrtit nyt hyödyntää se? No, ne on jokaisessa oikeastaan mukana. Ne on vinagretissä, ne tulee olemaan valkosipulin kanssa, täällä tulee pinaattia, täällä on pieni pyree ja sitten tulee just tässä lihassa on... Mitä toi on? Tää on hirveän nolo. No. Mutta mä tiedän, että se on suomalaista, niin se antaa turvallisuutta. Ja sitten mä luulen, että se on jonkun eläimen ulkofilee. Mitäs sulla on lähtenyt tulemaan? No, mä pistin tuonne tipun sisälle niitä havuja. Tipun sisälle? Mikä tipu se on? Se on joku riistaeläin, jonka sisälle on laitettu... Ei oo poro kuitenkaan. Se ei ole ihan poro, se on vähän pienempi. Kyllä tää on mulle nyt on varmaan raakin tehtävä toistaiseksi. Mä marinoin, mä paistan sen, laitan uuniin. Paula näyttää tosi itsevarmalta. Upean näköinen toi pasta, oliko se rullassa? Aha, joo. Ihan superhyvän näköinen, et ehkä sen takia aika itsevarma ja iloinen. Niin siistiä kokata ja saada tollasia ihan uusia makuja ja kokeilla. Mulla on se vaihe, että mä odottelen, että miten tää lintu täältä tulee, tää tipu. Se on ollut 10-12 minuuttia. Samuelin fasaani, niin se on ilmeisesti nyt sen 10 minuuttia ollut uunissa ja kohta se meinaa ottaa se ulos sieltä. Niin... 10 minuutissa? Niin. Se jää vähän alle. Tieto oli se, että 20 minuuttia pitäisi olla kypsymisaika. Eli vetoaika on sitten vielä sen lisäksi. No sen pitäisi riittää, näitä ei yleensä pitäisi hirveän kauaa tarvitse olla. No se on siinä, sit se olisi ihan... No joo, katsotaan, mä en tiedä. On se kumma, miten vaikeaa tää on. Tehdä 15 juttua samaan aikaan. Sulla on 6 minuuttia aikaa pelastaa tilanne. Ja sulla on kuuma. Hyvä! Yes! Hyvä Samuel!
ärsyttää ihan sikana. Siis. Ja mä olisin saanut sen rinnan, jos sen olisi laittanut, niin mä olisin tiennyt, että mä saan sen kypsäksi siinä ajassa, mutta ei vaan leikannut. Raaka lintu on aika fataali. Se. Mun päässä pyöri sanavarasto, jota ei voisi nyt sanoa ääneen. Tiedätkö, jos niinku hyvä laittaa hälyt päälle tohon kaveriin, niin se ehkä auttaisi vähän. Se suurin haaste oli ehdottomasti se, että ei laita kaikkia yrttejä yhteen paikkaan ja kaikki maistuu samalle. Mun mielestä mulla ei tänään kyllä käynyt kauheasti kömmähdyksiä, että mä olin niin rennolla ja rauhallisella asenteella. Kilpailijat, minuutti aikaa jäljellä. Se tipahti toi kananmuna tosta päältä. Tietysti kun aina sanotaan, että maistakaa kaikkea, mutta tuossa loppuvaiheella on sitten sellainen, että pitää saada kaikki valmiiksi. Että mä en kerännyt maistamaan sitä, että nyt se niin vaan loppu jää nähtäväksi ja niin kuin ruokajumalien käsiin kaikki. Aika loppuu nyt! Hyvä. Alkupalassa on ryöpättyä nokkosta, vuohenputkea, sipulia ja sitten kananmunan keltuaine muodostaa kastikkeen. Ja pääruuassa on sitten taas villiyrttisalaatti, jossa on kantarelleja, kevätsipulia ja sitten naudan sisäfilettä. Meillä oli vähän niin kuin villiruoka teemana. Ootko varma, että se on nauta? En pistänyt päätä ihan pantiksi, mutta toivoisin näin. Kiitos. Kiitos. Kiitti. Parhaani yritin. Katsotaan, mihin se riittää. Olis toi nyt sitten, peuraa? Joo, peuraa. Joo. Näyttää aika villille. Tässä on runsaasti. Kyllä. Siis oikeasti on yrttejä käytetty paljon. Voimakkaita makuja. Tässä on niin voimakas tämä siankärsämö. Ja tämä kallioimarre ei niin kuin kuulu joukkoon. Et se kuuluu ennemmin jälkiruokaan tai johonkin muuhun. No juu. Toi juuri on aika kiva pikku yllätys, että siinä on niin kuin jälkkäri vähän laitettu samaan. Ja mun mielestä nämä on siis tosi hyviä. Mä ymmärrän sun pointin, että nämä on aika voimakkaita. Mutta mä jotenkin tosi paljon tykkään siitä. Vahvat on maut, ei toimittaa alkuruoka. Ahvenessa saattaa olla hiukan ruotoja. Aha, ettei jää kurkkuun meille. Niin, varokaa. Varomme. Kiitos. Kiitos. Nauttikaa. Kiitos. Mä voin lähteä kotiin tänään. Mulla on niin päällimmäisenä se kaikkein tutun, eli tilli. En mä saa tästä mitään villiyrttiä. Kotiruokaa. Tässä maistuu se mustaherukan lehti, mutta välttämättä tarpeeksi tulee esille sieltä. Selvästi sulla ei ole mikä riistalintu sulla on. Mä veikkaan teeri. Aika lähelle fasaani. Okei. Aika samalla lailla kypsytetään. Saatko hyvän kypsyyden siihen? Mä vähän pelkään, että siinä ei ehkä ole riittävästi kypsyyttä. Maistetaan. Kiitos. Yritin. Kiitos. Joo, kiitos. Mä en voi ymmärtää, että jos meillä on villiyrttitehtävä, niin keskeisenä niin kuin vihanneksena tässä lautasella on pinaatti. Joo, liha ei jäänyt kyllä täysin raaksi. Annoksen paras osa on varmaan toi
mustajuuripyree, mikä on jäänyt mun mielestä enemmänkin kuskusmaiseksi. Että se on tuollainen ryyninen, mikä on mun mielestä taas pelastanut. Että se ei ole sellainen niin kuin täysin kermasen silkkinen, vaan kiva suutuntuma ja hyvän makuinen. Paljon sä oot ehtinyt tekemään. Toivottavasti ne maistuu kanssa sit hyville. Toivottavasti maistuu hyvälle. Hyvä, kiitos. Kiitos. Tämähän on aika kiva. Täällä on joku villiyrtin lehti sisällä tästä chipsistä. Ehkä on hyvä makuinen. Täällä on sian kärsämää. Tuntuuko se sun mielestä niinku sopivasti siinä? Joo, kyllä käy tomaatin hapokkuuden kanssa ihan todella hyvin. Musta tässä on niin annoksessa saavutettu se, mitä haettiin. Eli sieltä tulee se metsä ja se villeys läpi. Ja 2 taidokkaasti tehtyä niin kuin lisuketta, toi pesto ja sitten majoneesi, molemmat todella hyvän makuisia. Tää on niin kuin erittäin onnistunut kokonaisuus. Mitä villiyrttejä sä oot käyttänyt? Me käytin nokkosia ja maitohorsmanlehtiä. Niitä ainakin ja sitten jotain erinäisiä yrttejä sieltä. Otit sä vähän, mitä sattui käteen osumaan vai? Joo, mä yritin kyllä haistella ja maistella niitä kanssa sitten. Kiitos. Kiitos. Näyttää hyvälle. Oikein upean värinen tuo pasta. Mitä hän ei tunnistanut ehkä villiyrtteinä, niin täällä maistuu pihasaunio, mikä ehkä hävittää alle tuon ihanan nokkospastan. Pasta on hyvän näköinen, ohut ja hieno. Ihan suolattomassa vedessä keitetty. Ja jos tämä olisi nyt mun ensimmäinen niin kuin tuttavuus villiyrttien kanssa, niin oli se pihasaunio. Kyllä. Se jäisi kyllä multa lautaselle. Kiitos Virpi, tämä oli todella mielenkiintoinen matka villiyrttien maailmaan myös meille tuomareille. Kiitoksia. Kiitos, että sain tulla. Tää oli aika pelottavaa jo kokeilla tätä, vaikka mä muutenkin tykkään koko mustassa, mutta en tässä kisassa ollenkaan. Lotte, sun annos oli erittäin positiivinen yllätys. Villiyrttien kanssa ei oltu menty ollenkaan liiallisuuksiin. Tää Mimmi on ehdottomasti back in business. Nyt mennään taas. Heidi, nyt kävi niin, että kukaan muu ei tykännyt sun ruoasta kuin minä. Ja nyt erityisesti kallioimarteen juuri, mitä sä käytit niin kuin raakana siinä tai pienenä palasina, niin se kuuluisi enemmänkin jälkiruokaan. Jenni, sä osaat tehdä hyvän makuista ruokaa, mutta sun annokset on vähän tavanomaisia. Et me toivottaisiin sut vähän kehitystä. Nyt mä aion haastaa itteeni vielä enemmän. Mulla on paljon vielä juttuja, mitä mä osaan, mitä mä en ole käyttänyt. Samuel ja Paula. Teidän annokset oli selkeästi päivän huonoimmat. Paula, sun tuorepasta oli oikein onnistunut teknisesti, mutta siitä puuttui yksi erittäin tärkeä pointti. Keitivedestä puuttui suola. Ja niitä villiyrttejä sä olit käyttänyt vähän sillä lailla niin kuin sinne ja tänne ja vähän ja mitähän tästä tulee. Samuel, sä teit hyvän mustajuurilisäkkeen. Se oli todella onnistunut. Mutta niitä villiyrttejä me ei oikeastaan maistettu missään. Ja se sun fasani oli, niin kuin sä arvasit, raaka. Toinen teistä joutui jättämään MasterChef-keittiön haasteet taakseen. Samuel, sinun matkasi MasterChefissä päättyy tähän. Selvä. Kiitos paljon mahtavasta ruokamatkasta. Ja kiitos teille. Kiitos. Tuntuu tosi pahalta, että Samuel lähtee. Se jättää kyllä tonne ison aukon. Paras voittakoon. Vähän harmittaa. Musta tuntuu, että mä teen aina vaan kakkaa ruokaa ja silti me vaan tehdään. Ehkä mä olisin itse lähtenyt mieluummin. Tämä on ollut mahtava pieni ruokamatka. Siis mä oon tosi kiitollinen, että mä sain kokea tämän. Ihan oikeasti. Olen oppinut paljon ja tutustunut tosi hienoihin ihmisiin.
eihän siitä voi olla kuin kiitollinen niistä asioista. Moi kilpailijat! Moi! Pakatkaa kassit ja laukut ja bussi tulee kello 6 reikä tuohon ovelle ja hakee teidät. Määränpää on vielä tuntematon. What? What? Siis onhan tää aika yllätys nyt tää Mikon uutinen tässä. Ihan mieletön tässä vaiheessa kisaa yhtäkkiä olla lähdössä jonnekin tuntemattomaan määränpäähän. Te kokkaatte huomenna, mutta ette Suomessa. Ajattelen, että sen on pakko olla jossain tässä lähellä, että joko Ruotsi, Viro tai Venäjä. Vau, tää on oikeesti todella mahtava paikka. Teillä on nyt edessänne aivan erityinen kokkaushaaste. Ja te kokkaatte sitä henkilöä vastaan, jolla on sama lihapala kuin mikä teillä on. Toista odottaa automaattisesti painetehtävä. Oi ei.